No niin, moro vaan, se on Lehtys täällä näin ja te katsotte tätä videoa, ellette ole tilannut mun kanavaa, mutta tää on mun eka video ja mä näytän kuinka mä oon tän näköinen, eli mä oon 13-vuotias poika Vantaalta ja mä oon syntynyt Espoossa Jorvilla ja sitten mä oon 13 vuotta vanha, eli syyskuun 8. päivä mä täytän 14 ja tosiaan jos te ihmettelette, niin jos mä oon 13-14-vuotias ja mä oon nyt 8-luokalla ja mä oon kyllä aika helari vielä, että toivottavasti se teitä ei haittaa paljon, mutta mä tykkään pelailla videopelejä ja kaikkea. Tosiaan mä pelaan koneella, mulla on tosi hyvä PC, pyöritään kaikkia pelejä täysillä graffoja, pystyn kuvaamaan paljon hyvin videoita ja niin, ja hyvä mikki on ja kaikki. Ja joo, että tilatkaa kanava ja sitten mä tein aika paljon nyt pelivideoita, esim. No en mä tiedä Minecraftissa, jos te haluatte, ja sitten vaikka jotain kodeja, sitten CSGO, jotain Hunger Gamesia, tai sitten niitä jotain, ja sitten CSGO-komppeja, jos te haluatte. Mitä vittu toi mun kone pärisee? En mä tiedä kuuluuko toi. No, jos se kuuluu, niin ei se haittaa. Ja sitten mä pelaan kaikenlaisia pelejä. Ja joo, tosiaan te voitte addaa mut Steamissa nimellä. Mikä se nimi oli? Se nimi oli Lehtys 2K14. Mä voin kirjoittaa sen tuohon ruutuun, elikkä se on niinku tälleen. Tälleen. Se on niinku tolleen kirjoitettu tuohon. Tälleen. Eli tolla nimellä löydätte Steamista. Niin mä addaan teet, sit mä voin pelata teidän kanssa kaikkia pelejä mitä mulla nyt on. Mulla on 50 peliä. 66 peliä on ja joo. Toivottavasti tykkäätte mun kanavasta. Mä tykkään livestriimaa tosi paljon. Mä haluaisin livestriimaa melkein joka päivä, mutta se aina puoli on, että siellä ei ole ikin kattoja. Mä haluaisin, että te voisit käyttää vähän aikaa edes follaa mun Twitchin ja käydä kattoo Twitterini. Ja joo, että sitten näette, että milloin mä striimaan, koska mä tykkään striimalla aika paljon, mutta mua harmittaa se, koska siellä ei ole kattoja. Ja sitten niiden kanssa ei voi jutella, sitten se on niinku tyhjää chattia siellä, eli se on niinku kiva striimaa. Ja sitten liikkeet ja kaikki subaajat motivoi mua ja hyvät kommentit motivoi mua ja joo. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Se oli Lehtys täällä näin ja muistakaa tilaa kanavaa. Ja se on mun puolesta ensi kertaa. Peace. Moi.